Joo, joo! Sebastian Vuorela. Meitä pyydettiin lähettää sulle viesti. Kalveroistoa, ryösti konttoria. Silvati seilaa, yksi juoksi pois. Korppi lähetti teidät. Kaksi roistoa, liitulinnassa. Silvati seilaa, yksi petti ne. Ei pidä paikkaansa. Yksi roistohan, pieneksi kotonaan. Mä nyt lähtee. Helvetti täältä, sanokaa ne korpille, että jättää mut rauhaa. Silvati seilaa, kohta kuolee pois.